Ollaan täällä Pikkupojat teatteriesityksen jälkeisessä tilanteessa. Porukka on poistumassa justiin täältä ja mulla on haastattelussa ohjaaja. Katsotaanpas, minkälaisia tunnelmia ohjaajalta tähän tulee. Nyt meillä on ohjaaja haastattelussa. Minkälaisella fiiliksellä näin ensi-illan jälkeen? No, täytyy sanoa, että huojentuneena, helpottuneena oli todella loistava ensi-ilta, todella hauska ilta ja onnistunut ilta. Yleisö tuntuu nauttivan, kiittyvän. Ja sanotaanko näin, että esitys svengas kuin hirvi. Kyllä. Joo, ja täällä on vähän rekvisiittaa puissa. Mä en muuten huomannut, tätä fillaria, kun pojat on vähän ajanut puuhun täällä. Ja siellä oli yksi fillari, sitäkään mä en nähnyt. Ja sitten tuolla on vielä yksi fillari tuolla, sen mä näinkin silloin alussa. Ai, niin, ja sielläkin on vielä yksi. Ja sitten oli vielä aseita tuolla, yksi kappale aseita Jäpälän oven päällä. Se on nyt jännitysmomentti siitä, että pysyykö toi pyssy tuolla katossa, kun Jäpälä tulee jo joka kerta ovesta paukkua. Mutta se on hänen oma vika. Kyllä, joo. Mutta aivan loistava homma. Hei, kiitoksia sulle ja toivotellaan ihmisiä tervetulleeksi. Teillä on aika monta näyttöstä. Ehdottomasti. Tässä on nyt vielä 24 mahdollisuutta, mutta mielellään... Hei. Mahdollisuuksia on 24 kappaletta, mutta vaan 24 kappaletta, eli nyt kannattaa nopeasti tulla paikkaan. 13.8. asti, mutta tulkaa ihan mahdollisimman pian. Kyllä, mahdollisimman pian. Kiitoksia paljon. Ja tavataan taas. Kyllä. Moi. Kiitos.